Tervetuloa kaikille Tiedonantaja-festivaalin webinaariin tänään Rosa Luxemburgin 150-vuotissyntymäpäivänä. Tänään mennään aiheilla, jotka liittyy myöskin heti tuossa maanantaina tulevaan kansainväliseen naistenpäivään. Puhutaan aborttioikeudesta, muun muassa tasavertaisuudesta, naisten tasa-arvosta. Ja sitten myöskin siitä, että millä tavalla tässä on muuttunut yhteiskunnan asiat Rosa Luxemburgin hänen aikalaistensa ja aikansa jälkeen. Ja onko ehkä jotain, mikä ei ole muuttunut? Onko jotkut asiat mennyt huonompaan suuntaan? Kaikesta tällaisesta keskustellaan tänään. Tämä webinaari on osa Tiedonantaja-festivaalin webinaareja, joita tulee tässä kevään aikana useampiakin, ja tietysti tämän maailman pandemiatilanteen vuoksi näitä pidetään nyt etänä. Tiedonantaja-festivaalihan on perinteinen poliittinen yhteiskunnallinen festari, jota järjestää Tiedonantaja-lehti, Suomen kommunistinen puolue, Euroopan vasemmisto, Demokraattinen sivistysliitto ja Kommunistinuoret. Sekä sitten tehdään yhteistyötä eri aihepiireissä eri kansalaisjärjestöjen ja aktivistien kanssa. Mulle itselleni toi Rosa Luxemburg on hyvin tärkeä hahmo. Hänhän oli sen lisäksi, että hän oli vallankumouksellinen teoreetikko, niin hän myös toimi hyvin paljon tasa-arvon puolesta. Toimi paljon sen puolesta, että koko maailmasta saataisiin sosialistinen ja sitä kautta kommunistinen yhteiskunta. Meillä on tänään esimerkiksi tuonne tiedonantaja.fi-sivustolle laitettu maksuttomalle puolelle sellainen artikkeli, missä käydään läpi Rosa Luxemburgin ajatuksia siitä, miksi nimenomaan internationalistinen, kansainvälinen sosialismi on se, mikä vastaa ongelmiin parhaiten. Ja niistä syistä, että minkä takia just Luxemburgin mielestä sosialististen aatteiden ja kaiken sen toiminnan, mitä tehdään kapitalismin kaatamiseksi, niin sen täytyy olla kansainvälistä toimintaa. Varsinkin nykypäivään liittyen, niin siinä tekstissä on hyvin kerrottu siitä, että Luxemburg varotteli nationalismin noususta Euroopassa hyvin aikaisessa vaiheessa. Eli hän tavallaan pystyi näkemään sen, että nationalismi kehittyy ei yhtäkkisenä asiana yhteiskunnassa, vaan sille luodaan pohjaa mahdollisesti vuosikymmeniä jo ennen kuin on sitten päällä täydellinen kansallissosialistinen valtio esimerkiksi. Eli kaikki tämmöiset asiat kuin rasismi ja muu syrjintä luo pohjaa huonommalle tilanteelle, eli natsivaltiolle. Ja samalla siinä tänään Tiedonantajan verkkosivuilla julkaistussa jutussa niin kävi hyvin ilmi se, että toisin kuin ehkä muut sosialistit Luxemburgin aikaan, niin Luxemburg kirjoitti myöskin niin kuin siirtomaan asukkaiden heidän riistostaan ja siirtotyöläisyydestä sillä tavalla, että hän ei ottanut siinä kansallisvaltioiden muodostamista pääasiaksi, vaan nimenomaan puhui Eurooppaan tulleiden vähemmistöjen puolesta. Mutta kannattaa tsekata sieltä se artikkeli, jos haluaa tästä internationalistisesta sosialismista lukea lisää.
Mä oon tosiaan Petra Pakkaleen ja oon Tiedonantajalehden päätoimittaja ja vedän tätä keskustelua tänään. Meillä on kaksi erittäin hyvää alustusta tulossa. Liisa Taskinen, joka on eläkkeellä oleva ylilääkäri ja SKP:n varapuheenjohtaja, aloittaa aborttioikeuden aiheilla. Ja sen jälkeen sitten kuullaan Tiina Santerin, SKP:n pääsihteerin alustus siihen sen jälkeen. Ja sen jälkeen ilman muuta, kuten on tapana meillä näissä webinaareissa, niin siirrytään sitten yleiskeskusteluun. Sitten on sana vapaa ja voi laittaa sieltä tätä Zoomin käpälää ylös siinä vaiheessa, jos haluaa puheenvuoron. Tässä vaiheessa annan sitten Liisalle puheenvuoron ja laitetaan Liisaa myöskin tuohon ruudulle näkyviin. Ole hyvä. No niin, kiitos. Ja tosiaan olen nyt vähän tälle vuoden ollut eläkkeellä ja viimeisin homma oli ylilääkäri tähän aiheeseen liittyen. Siinä niin kuin tiiviisti, gynekologian erikoislääkäri ja sen jälkeen yleislääketieteen erikoislääkäri ja sitten uran aikana kerännyt tehdä niin kuin tähän aborttiin ja naisten terveyteen liittyviä asioita, äitiys- ja perhesuunnittelun neuvolla asioita. Niin kuin tämän terveydenhuollon organisaation kaikilla tasoilla ja niin kuin eri näkökulmista. Tuossa oli tässä kohtaa jo, voitaisiin kun otsikko asiasta katsoa, kun nyt aborttista maailmalla, niin katsoo ensimmäiseksi kartta ja sitten niin kuin jättää se siitä pois. Siellä oli tosiaan tämä mun käsittääkseni on ihan ajantasainen kartta. Sininen väri tässä kartalla on semmoinen, missä on abortin saa, kun nainen sitä tahtoo terveydenhuollosta siis. Ja täällä on Eurooppa on suht koht sininen. Pohjois-Amerikassa Yhdysvalloissa on jo 70-luvulla niin kuin, liittovaltion tasolla tehty päätös siitä, että abortti on vapaa, mutta siellä on sitten eri osavaltiot omia lakejaan säätänyt ja tupannut kiristämään varsinkin tämän Trumpin aikakaudella ja kaikkein tyykimmän on 2019 Alabama tehnyt. Mutta se on nyt siellä todennäköisesti ja maan sisälläkin käydään vähän sitä keskustelua, että miten ne suhtautuu nämä osavaltiot ja liittovaltiollakin toisiinsa. Nyt en ihan tarkkaan tiedä, onko missään aikaisemmin säädetty lailla abortista, mutta Neuvosto-Venäjälle on 1920 säädetty vapaa-abortti, ainakin niin kuin artikkeleissa, että Euroopassa ensimmäisenä ja Islanti oli toinen 1936. Ja täällä nyt tosiaan, niin, no sitten katsoo Etelä-Amerikkaa, niin siellä on tuo Argentiinan sininen. Sehän on kaikkein uusin missä siellä oli aika tiukka aborttilaki ja siellä tiukasti vaadittiin ja oli mielenosoituksia ja ihan viime vuoden lopulla muistaakseni vasta. Sitten tämä oli kansanäänestys ja siellä on hyväksytty sitten ja mikä oli iso muutos. Irlannissa oli sama pari vuotta sitten muistaakseni 2018 kansanäänestyksellä. Siellä oli tiukasti katolinen maa ja tiukka aborttilaki, niin, mutta se on vapautunut Afrikassa, Etelä-Afrikka ja Mosambiksen tuossa pohjoispuolella. Siellä on vapaa, Etelä-Afrikassa on myöskin tasavertainen avioliittolaki, että samaa sukupuolta olevien avioliitot on laillisia. Ja sitten tämä keltainen väri on, siellä oli ne on, että siellä on sitten tiukempia rajoituksia terveydellisistä ja muista niin kuin, syistä. Oliko sinulla Petra ne, sinne saattiin ne värikoodit mielennäköjään omista luonteista, niin sen mukaan.
Mutta kuitenkin se, että niin kuin pitää raiskauksen tai hyvin, esimerkiksi Brasilia on tuo iso keltainen tuossa, niin hyvin tiukka esille, että raiskauksen uhri tai hyvin niin kuin todella vakava uhka äidin terveydelle saa tuota, Suomi on vihreä samaten kuin Intia ja britti, niin siellä niin kuin ei ole vapaa, vaan pitää olla sosiaalisia syitä, minkä takia vihreä on tuolla jossakin muuallakin, mutta niin sosiaalisin syyn saa abortin. Ja sitten on näitä tiukempia, näitä tämmöinen punaruskeja, missä se on jotakuinkin kielletty kaikissa tavoissa. Jos Eurooppaa katsoo, niin siellä on hyvin pieniä täpliä. Malta, San Marino ja Andorra, missä se on abortin kielletty. Ja tuota, näin. Mutta ja Irakissa on kielletty muun muassa, ja Egyptissäkin periaatteessa kaikki, niistä on ilmeisesti vähän vaihtelevia tietoja eri lähteissä niistä sallituista tasoista, mutta kuitenkin sinistä on aika paljon, mutta siellä missä naisten asema on huono, niin siellä on sitten myöskin, tämä hyvin korreloi siihen naisen asemaan. Ja tuota, nämä värit myöskin. Okei, jätetään tämä tästä. Kartta voidaan siihen palata. Joo, Liisa, tota, sen verran mainitsen, että mä laitoin tuonne chattiin myöskin nämä värikoodit. Joo, okei. Sieltä voi luntata ja pidetään karttaa tosiaan ruudussa vielä jonkin aikaa. Okei, joo, niin sitten ne ei näkynyt mulle sanoa. Mutta tosiaan niin sitten siitä, että mitä abortti, sehän on siis raskauden keskeytys. Ja sitten siitä niin se, siis silloin keskeytetään raskaus, kun se on naisella alkanut. Ja tämä on sitten se asia, mikä hyvin paljon, niin kuin, siihen liittyy yllättävän paljon erilaisia aspekteja. Se on se ihmisoikeuksien yleismaailmallinen julistus, sen kolmas artikla sanoo näin, että kullakin yksilöllä on oikeus elämään, vapauteen ja henkilökohtaiseen turvallisuuteen. Ja ihmisoikeuksien yleisenä päämääränä on mahdollistaa ihmisarvon mukainen elämä. Oikeus elämään on ihmisoikeuksista perustavin, eli sitä ole suojattu, muilla ihmisoikeuksilla ei ole vaikutusta. Tämähän on kanssa näissä nyt koronapandemian aikana tässä niin kuin nostettu esiin tästä oikeus elämään. Menee monen muun asian edelle. No, tämähän on herättänyt sitten keskustelua, koska abortin vastustajia on paljon, ja sekin on ollut tämmöinen nouseva tendenssi, hyvin näissä liittyy tähän yleiseen konservatiiviseen liikehdintään ja äärioikeistolaiseenkin. Esimerkiksi aborttioikeuden rajoittamista saatetaan perustella sillä, että syntymättömällä sikiöllä on oikeus elämään. Ja täällä on niin naisen oikeus elämään sekä oikeus päättää omasta kehostaan ja lisääntymisestä ja jää toissijaiseksi. Että se niin kuin nostetaan tämmöinen mun mielestä hirveän tekopyhästi se syntymättömän lapsen elämä niin kuin kaiken mun yläpuolelle. No tähän voi Suomen lainsäädännössä sikiö, siis syntymätön lapsi, missään niin kuin sen elinkaarissa vaiheessa ei ole juridisesti henkilö. Ja juridiset oikeudet alkaa vasta sitten välittömästi, kun lapsi on syntynyt, hengenvetonsa vetänyt. Sitten myöskin näissä, kun eettistä keskustelua käydään siitä, että milloin elämä oikeastaan alkaa. Että alkaako se siitä, kun munasolu hedelmöityy. Ja sitten nyt en muista missä maassa, mutta jossakin oli semmoinenkin pykälä, että raskauden saa keskeyttää niin kauan aikaa, kun sikiö sydänee nyt. Ei kuulu. Sitten kun ne rupeaa kuulumaan, niin ei saa enää. No, tämähän on aika keinotekoinen, tai se on vaikea koska niin kun ne joko kuuluu teknisillä laitteilla tai ultraäänen tutkimuksessa näkyy, niin sen riippuu sitten, kun laitteet kehittyy kaiken aikaa. Riippuu laitteista, niiden saatavuudesta ja sitten käyttäjän kokemuksesta myöskin, että se on hyvin tämmöinen epämääräinen tulkinta silloin, että jos niin kun ajatellaan sitä, että milloin elämä alkaa. No sitten
ihan näin puhtaasti lääketieteellisestä ajatellen ja on tiedossa oleva, tai niin kuin sanotaan, arvioitu, koska sitä ei kukaan voi tietää, että noin puolet kaikista hedelmöityneistä munasoluista tuhoutuu jo ihan niin kuin hyvin aikaisessa vaiheessa, ennen kuin naiset ensimmäiset käy kukaan ja sitten myöhässä, niin että näin ei tiedä olensa raskaana, tai jos sitä edes raskaudeksi voi niin kuin kertoa, mainitakaan, ja sitten tuhoutuu, ja kukautiset tulee ajallaan. Ja sitten keskenmeno ja keskenmenot on myöskin aika yleisiä. Ja sikiökuolemienkin sitten myöhemmin raskaudessa tapahtuu kaikissa raskauden vaiheissa monista eri syystä. Nämä alkuraskauden ja vielä keskiraskaudenkin keskenmenot on hyvin usein sitten kuitenkin se hedelmöitynyt munasolu tai se jo kehittyvä alkio, sikiö ei ole kuitenkaan, siinä on niin vaikeita sitten rakenteellisia häiriöitä ja muuta, ettei pysty elämään näin. Ja sitten kun näistä puhutaan, näistä myöhäisraskauden keskeytyksistä, esimerkiksi sikiön vakavan sairauden takia, niin ne on nyt niin kuin, että keskenmenon ja ennenaikaisen synnytyksen raja on siinä 22. viikossa. Ja senkin takia, että lääketiedehän on kehittynyt ja yhä niin kuin pienemmät ja enemmän ennenaikaisena syntyvät lapset ja henkii ja kasvaa ja kehittyy. No sitten kun ajatellaan tätä oikeutta elämään, kuoleman rangaistus on edelleen käytössä useissa maissa, Yhdysvalloissakin useissa osavaltioissa, missä on tämä niin abortin vastainen liikehdintä. Ja en nyt tutkinut tietoja, mutta ihan niin kuin tämmöinen valistunut arvaus on, että ne samat tahot, jotka vastustaa aborttia, erittäin todennäköisesti kannattaa kuolemanrangaistusta. Tai ainakin osa niistä. Sitten voi myöhemmin tarkistaa, jos haluaa. Mutta kuolemanrangaistus loukkaa elämää, oikeutta elämää, ja sitä voi pitää kidutuksen äärimmäisenäkin muotona, on tämmöinen arvio. No sitten tästä tosiaan tästä naisen oikeudesta. Aborttiin Suomessa Naisjärjestöjen keskusliitto. Tässä on sitaatti muutaman vuoden takaa. Soini oli ulkoministeri, jos joku ehkä muistaa vielä, kun Soinihan on katolinen ja ilmoitti kannattavansa näitä Yhdysvaltojen abortin vastustajia ja vissiin Suomessakin otti jotenkin kantaa aborttioikeuteen. Ja nämä muistuttaa, että oikeus omaan kehoon ja turvalliseen aborttiin ovat rikkomattomia ja ihmisoikeuksia. Keskusliitto edellyttää valtiojohdolta yhtenäistä ja tinkimätöntä linjaa, vahvaa vaikuttamistyötä ja riittäviä resursseja sukupuolten tasa-arvon ja naisten oikeuksien edistämiseen. Suomen on turvattava naisten seksuaali- ja lisääntymisterveys ja oikeudet Suomessa ja vaikutettava niiden toteutumiseen kansainvälisesti. Ja sitten silloin ollut puheenjohtaja Eva Biude sanoi näin, että ja tämä sopii todella esimerkiksi tähän Puolan tilanteeseen, että on kohtuutonta, että naisten elämää ja terveyttä uhkaavat miehet, jotka eivät salli naisille täyttää oikeutta päättää omasta elämästään ja omasta kehostaan. Tällainen politiikka on naisvastaista. Alaikäisten raskaudet lopettavat tyttöjen lapsuuden ja nuorten tyttöjen mahdollisuutta suunnitella omaa elämäänsä rajoitetaan. Tämä naisvastaisuus puetaan elämää suojelevaan retoriikkaan samaan aikaan, kun tuhannet alaikäiset tytöt kuolevat synnytyksiin ja laittomiin abortteihin. Ja todella niin maailmassa WHO-arvion mukaan näitä on hyvin vaikea tilastoida, kun ne on laittomia, kun tehdään epämääräisissä oloissa, niin 25 miljoonaa turvatonta aborttia. Ja siis se on hirveä määrä. Ja niissä maissa, jos abortti on kokonaan kielletty tai sallittu ainoastaan synnyttävän terveyden ollessa vaarassa, niin vain yksi neljästä raskauden keskeytyksestä tehdään turvallisesti. Ja esimerkiksi tuossa oli puhuttu, että Brasiliassa on yksi tyypillistä aborttilaista, niin siellä saa, jos raskaus uhkaa naisen henkeä,
tai jos raskaus on alkanut raiskauksesta, tai jos sikiö on anenkefalinen, eli se puuttuu aivot. Se on harvinainen, tai ei edes kovin harvinainen kehitys ja vaikea kehityshäiriö, ja semmoinen, jos syntyy, niin ei ole elinkelpoinen. Mutta se, mikä on, kun on huonot olot ja matala koulutustaso, ja ei ole naisilla on köyhiä, eikä ollut tietä koulutukseen, niin näissä tapauksissa naiset ei tunne oikeuksia. Ei tiedä, että niillä on oikeus silloinkin hakea raskauden keskeytystä. Ja sittenkin vaikka ne hakee, niin sitten ei niitä kuitenkaan aina saa, vaikka olisi oikeasti oikeuskin sitten. Ja näitä on joskus aina, tästä todetaan, että niin kuin ylittää Suomenkin uutiskynnys. Ja Brasiliassa, onkohan siellä 200 miljoonaa vai enemmän asukkaita, niin joidenkin arvioiden mukaan siis maassa tehdään vuodessa 800 000-1 miljoona laitonta aborttia ja 5 000 laillista. Ero on huikea. Sitten nämä laittomat abortit, nehän sitten tehdään missä tahansa poskareilla, enemmän ja vähemmän taitavilla ja monenlaisissa puutteellisissa, hygienisissä puutteellisissa oloissa. Suomeenhan tuli vuonna 70 nykyinen aborttilaki, joka silloin oli edistyksellinen. Sitä edellinen aborttilaki Suomessa oli vuodet 50 ja silloin naisen vakavan sairauden perusteella sai abortin. Ja mullakin on semmoinen hämärä mielikuva, että jota on 60-luvulta, mutta silloin oli tämmöisiä, ja lehdissä kirjoitettiin, että oli semmoisia psykiatria, jotka sitten kirjoitti näitä papereita, että nainen on niin vakavasti psyykkisesti häiriintynyt, että hän ei pysty kestämään tätä raskautta ja synnytystä. Ja sitten kun oli raha, niin sai semmoisen lausunnon, ja sitten oli raha mennä yksityisissä klinikoihin, missä tehtiin abortteja. Että siihen nähden se meidän 50 vuoden takainen aborttilaki on ollut siihen aikaan todella edistyksellinen, jonka mukaan sosiaalisiin syyn ja käytännössä ei melkein koskaan ole kielletty aborttia saamasta. Näin, mutta Suomessa nyt on kuitenkin kohtalaisen hyvin, mutta maailmalla todella niin on tilanne huono. Erityisen huono se on vammaisten naisten kohdalla. Vammaiset naiset on vielä niin kuin enemmän marginaalissa. Jos on Suomessakin vammaisilla taisteltava oikeuksistaan ja kaiken näköisten asenteellista ja syrjintää ja muuta, niin sitten köyhissä maissa vammaiset ihmiset muutenkin kaikki on huonossa asemassa ja voi olla se, niin kuin esimerkiksi perheessä hyljeksitty ja pidetään jossakin piilossa. Ja sitten niin kuin voi olla myöskin sitten, tästä Suomen gynekologiyhdistyksessä on tämmöinen projekti ollut, missä on tämmöinen niin kuin naiset vailla vaihtoehtoa ja mistä todetaan myöskin tapahtui, on ihmisoikeuskysymys, niin on kansainvälisiä asiantuntijoita ollut tämän niin kuin Global Health-työryhmän vieraana, ja täällä on ollut muun muassa kenialainen vammainen nainen, joka on käynyt ja kertonut vammaisten naisten asemasta. Se, että vammainen on usein niin kuin aivan vapaata riistää. Se niin kuin, kun naisen asema on muutenkin huono, ja seksuaalinen hyväksikäyttö, raiskaukset on niin kuin semmoinen, en sano, että kuuluu kulttuuriin, mutta että se on niin kuin väärä sana, mistään sanoa, että se olisi mihinkään kulttuuriin kuuluva, mutta koska sitähän esiintyy kaikissa, vaan se, että niin kuin on todella vielä niin kuin helpompia ja puolustuskyvyttömämpiä uhreja vammaiset naiset, niin se on niin kuin ja joka paikassa. Ja nyt minä unohdin katsoa kelloa, kun aloitin, mutta paljon on aikaa, mutta mitkä eri asiat, niin oikeastaan kaikissa tämä niin kuin
kehittyvissä maissa, niin kun puhutaan Global South, niin Aasian, Afrikan, Latinalaisen Amerikan maissa, mitenkä voisi parantaa, kun nämä kaikki asiat liittyy yhteen, niin tyttöjen asema on huono. Intiasta hän kantaa tuonne näitä tietoja näistä joukkoraiskauksista myöskin, ja siellä on hyvin melkein koskaan niin näitä tekijöitä saada tuomiolle ja näin, mutta jonkun verran siellä on joukkoliikehdintää syntynyt ja jotakin tuloksia on saatu. Mutta tämmöinen meillä niin kuin itsestäänselvä asia, että naisten ja tyttöjen oikeuksia se on niin kuin esimerkiksi kunnon käymänä. Vesivessojahan nyt ei, nehän on aika epäekologisia, mutta kunnolliset käymälät, siisti turvalliset ja peseytymismahdollisuudet, ne on esimerkiksi iso este teenikää tulleille tytöille koulunkäynnissä. Jos ei ole kunnollisia kuukautissuojia saatavilla, tai ei rahat riitä niihin, vaikka niitä olisikin jossakin myytävänä, ja eikä ole kunnon käymälät eikä peseytymismahdollisuutta, niin monen tytön koulunkäyntitysää jo siihen, tämän yksinkertainen asia. Ja esimerkiksi Planilla on ollut projekteja, missä on hankittu kuukautissuojia, niin yksinkertaisella asia saadaan parannettua tyttöjen koulunkäyntiin, että ne ei keskeytä sitä. Ja lisäksi koulumatkalla on iso riski joutua seksuaalisen häirinnän ja raiskausten uhriksi. Ja nyt on tuossa tietoa, että nyt kun on myöskin joka paikassa koronapandemian aikana on koulut suljettu, tuskin on etäopetusmahdollisuuksia esimerkiksi Afrikassa, niin näin niin kuin se tytöt on entistä niin kuin haavoittavammassa asemassa tässä, kun ne on sitten kuitenkin niin kuin vielä yksiksi, jos vanhemmat on muualla ja töissä, niin ne on niin kuin entistä enemmän on tapahtunut esimerkiksi Keniassa raiskauksia. Siellä se on yksi niistä maista, missä sukuelinten silpomista tehdään. Siellä niin kuin on palattu, menty taaksepäin monta niin kuin pykälää monissa asioissa, missä on edistystä saatu tämän pandemian niin kuin tämmöisenä oheisvaikutuksena. Näissä Keski-Amerikan maissa on, siellä on hyvin tiukat aborttilait. Esimerkiksi Guatemalassa on tämä, koskee joko vuotta 2019 ja 2020, niin on synnyttänyt vuonna 2210-14-vuotias tyttöä lapsen on synnyttänyt. Nicaraguassa puolestaan 28% naisista synnyttää ennen 18 syntymäpäiväänsä. Ja siellä onkin latinalaisen Amerikan eniten teiniraskauksia, siellä on hyvin käytännössä abortti kielletty. Ja 80 nicaragualaisesta seksuaalisen väkivallan uhrista on alle 13-vuotiaita. Niin nämä on niin kuin tyrmistyttäviä lukuja. Ja sitten kuitenkin vielä niin kuin on semmoinen, että nehän on aikuisia miehiä, jotka tätä tekee. Että se on sitten kuitenkin niin kuin jotenkin naisten vika tai tyttöjen vika tai se, että ne on niin kuin se ongelma, eikä ne miehet, jotka sitä tekee. Ja samanlaista on paljolti monesta maista, myöskin siis Afrikasta, Afrikan maista paljon siellä on näin niin nyt niin kuin edelleenkin, vaikka niin kuin kehitys on ollut jo se mitä nyt koronasta takapakkia tulee, niin edelleen noin 40% maailman synnytysikäisistä naisista asuu maissa, jotka rajoittaa aborttioikeuksia. Tai sitten joissa abortti on muista syystä käytännössä saavuttamattomissa. Siis vaikka se olisi hallittukin, niin se on käytännössä hankalaa. Naiset ei tiedä oikeuksia tai ei ole niitä klinikoita kävelymatkan tai moottoripyörämatkan päässä tai jollakin tavalla saavutettavissa. Ja
niin kuin, ja sitten tähänhän, kun puhutaan aborttioikeudesta, niin sehän on niin kuin tämmöinen, siihenhän liittyy niin kuin itse asiassa, että se on niin kuin semmoinen näkyvä asia. Mulle tämä tarkoittaa sitä, että se ajaa kaikkien naisen seksuaaliterveyteen ja muihinkin ihmisoikeuksiin liittyviä asioita. Kaikille maailman naisille täytyy turvata oikeus ja nuorisolle sekä tytöille että pojille seksuaalivalistukseen. Pääsy raskauden helposti saatavaa halpaa tai ilmaista raskauden ehkäisyyn ja opetus kaikkien näiden käyttöön. Ja sitten turvattava myöskin turvallinen niin kuin hyvissä olosuhteissa suoritettu raskauden keskeytys. Ja sitten myöskin yksi mikä on, niin totta kai myöskin naisille on aina tärkeää, että perhe, lapset, että on tämmöinen äitiysneuvolatoiminta ja myöskin lapsille lasten neuvolatoiminta, rokotukset turvattu. Se on ihan niin kuin ihan keskeistä myöskin naisten oikeuksien kannalta. Ja sitten myöskin, jos ajatellaan ihan Suomeakin, kaikki, kenellä on ei-toivottu raskaus kaikista yrityksistä huolimatta, niin ei kuitenkaan halua tehdä aborttia, päättää synnyttää lapsen. Niin kuin, no onhan Suomessa on ollut vuosikymmenet ensikotien liitto, jossa on hyvinkin nuoria teinäitejä ollut ja saanut tukea ja turvaa ja ennen, mutta että tämä kaikkinainen tuki sekä henkinen että ihan sosiaalinen, sosiaaliturva, kaikki pitää niin kuin olla taattu niin, että teinäitikin ja nuori tai minkä ikäinen tahansa, joka saa joutuu yksin lapsesta huolehtimaan, niin on, että taloudellinen asema on turvattu myöskin. Ja tässä muuten kun gynekologiyhdistyksenkin on sit näitä, että miten näitä saavutetaan, että niinku poliittinen tahto on muutoksen lähtökohta. Että tarvitaan poliittista tahtoa sekä lainsäädännön muuttamiseksi että resurssien turvaamiseksi kaikissa maissa siis. Ja tarvitaan terveydenhuollon henkilöstön kouluttamista sekä määrällisesti että laadullisesti. Niin että siis kaikissa maissa on riittävästi myöskin riittävän asiantuntevaa henkilökuntaa. Ja tarvitaan tyttöjen pääsy koulutuksen piiriin, että he voisivat puolustaa itseään niin taloudellisesti kuin henkisestikin. Ja tässä on kyllä työsarkaa kaikille naisten oikeuksia ajaville järjestöille. Ja kun sitä lopetan tähän, niin taas aikakin kuluu. Mukavasti. Kiitos. Kiitos paljon, Liisa Taskinen, SKP-varapuheenjohtaja. Siinä tuli meille oiva tietopaketti siitä, mikä on tilanne aborttioikeudessa ympäri maailman. Ja oikein hyvin tuohon loppuun vielä niitä konkreettisia asioita, miten tätäkin asiaa ja muita naisten ja tyttöjen terveyteen liittyviä asioita voidaan edistää eri aloilla. Niihin varmaan tuossa palataan sitten vielä lopuksi yleiskeskustelussa. Nyt kuunnellaan sitten Tiina Sandbergin alustus SKP:n pääsihteerin ja mennään enemmänkin käsittääkseni siihen puoleen, kuinka maailman tilanne tasavertaisuuden asioissa on muuttunut sitten Roosan aikoin, jos ymmärsin oikein, Tiina. Ole hyvä. Kiitos. Joo, tai siis lähinnä nyt tässä kertaan Rosa Luxemburgin elämää ja sitä, että kuka hän oli. Ja tietenkin se samalla myös on niin kuin katsaus siihen, että mitä silloin Euroopassa ja etenkin tietenkin Saksassa tapahtui.
Ja Rosa Luxemburghan syntyi siis, no yllättäen, kun vietetään nyt hänen syntymäpäiviään, niin 5.3.1871 Puolassa. Ja hän oli juutalainen syntyperältään. Tämä on yksi sellainen asia, joka on melko merkittävää, koska se toisaalta se varmasti hänelle sen lisäksi, että hän oli nainen ja joutui kärsimään siitä, niin hän myös joutui olemaan niin kuin tällaisessa vähemmistöasemassa myös tämän juutalaisuutensa takia, vaikka hän ei missään vaiheessa ollutkaan mitenkään tunnustuksellinen juutalainen tai että hän olisi erityisesti harjoittanut uskontoaan. Mutta se, että hän oli juutalainen, niin se leimasi häntä myös koko elämänsä ajan. Ja hänen perheensä ei ollut mitenkään erityisen rikas, mutta kuitenkin Rosa päätettiin kouluttaa. Ja kun hän pääsi kouluttaa, niin siellähän hyvin nopeasti huomattiin, että kyseessä oli erittäin lahjakas henkilö. Rosa Luxemburg esimerkiksi oppi puhumaan 4 kieltä täysin sujuvasti, eli samalla tasolla ja paremminkin kuin itse asiassa moni natiivipuhuja. Eli hän osasi tietenkin puolaa, sitten saksaa, venäjää ja ranskaa, niin että hän käytännössä pystyi siis natiivipuhuja jopa korjaamaan, että hän omasi tällaisen mahtavan kielellisen lahjakkuuden, mutta sen lisäksi hän menestyi muutenkin opinnoissaan. Ja siellä Puolassa asuessaan jo, niin hän ryhtyi poliittisesti aktiiviseksi ja perusti muun muassa, tai oli mukana perustamassa 1893 Puolan sosiaalidemokraattista puoluetta, joka itse asiassa toimi sitten lopulta myös niin kuin Latviassa, koska Puola ja Latvia oli tuohon aikaan niin kuin käytännössä sama maa. Eli siinä tulee niin kuin meitä suomalaisia lähelle. Ja sitten tietenkin niin siitä poliittisesta toiminnasta, kun se oli tällaista marksilaista, silloinhan sosiaalidemokraatit oli hyvinkin perinteisiä marksilaisia, jotka nojasivat juuri siihen ajatukseen, että työväenluokka oli se ratkaisu ja työväenluokan oikeuksien parantaminen, etenkin esimerkiksi AY-liikkeessä ja muussa toiminnassa oli avain siihen, että asiat saataisiin muuttumaan. Niin Rosa omaksui tämän ajatuksen ja palasi siihen myös niin kuin koko tuon teoreettisen ajan tavalla tai toisella yhä uudestaan. Sittenhän siinä kävi sillä tavalla, että kun tämmöinen poliittinen aktiivisuus ei ollut kauhean suosittua, niin 1906 Rosa Luxemburg oleskeli viimeisen kerran Puolassa, tai oli siellä silloin viimeisen kerran, ja itse asiassa hänet silloin vangittiin. Mutta hän pääsikin pakenemaan sieltä itse asiassa sillä tavalla, että hänet päästettiin ehdonalaiseen lunnaita vastaan. Sitten kun hän oli päässyt pois vankilasta, niin hän lähtikin sieltä itse asiassa Helsinkiin. Eli 1906 Rosa Luxemburg kävi myös todistettavasti Helsingissä visiitillä ja pääsi sitä kautta sitten pakenemaan Berliiniin. Ja hän halusi kuitenkin jatkaa opintojaan ja hän suuntasi Zürichin yliopistoon. Se johtuu osittain varmasti siitä, että Zürichin yliopisto silloin oli hyvinkin merkittävä poliittisesti, eli siellä oli hyvin paljon tämmöisiä sosialistisia vaikuttajia, jotka sitten myöhemmin nousivat niin kuin eurooppalaisessa sosialistisessa keskustelussa tärkeiksi, niin kuin Anatoli Lunacharski ja Leo Jocsis, mutta se myös johtui siitä erityisesti, että tämä yliopisto oli niitä harvoja paikkoja silloisessa Euroopassa 1800-luvun lopussa, joissa naisilla oli mahdollisuus opiskella. Ja vuonna 1897 Luxemburg väittelikin sitten tohtoriksi Puolan teollisesta kehityksestä ja oli itse asiassa ainoa luokallaan valmistunut nainen siinä koulussa, että se oli edelleen äärimmäisen
poikkeuksellinen tilanne, että nainen pystyi silloin näin pitkälle opiskelemaan kuin mitä Rosa Luxemburg teki. Eli hän oli myös tässä hyvin pitkälle tällainen tienraivaaja. Ja näiden opintojen jälkeen tosiaan sitten Rosa oli myös poliittisesti aktiivinen ja häntä kiinnosti erityisesti tietenkin seurata Venäjän 1905 vallankumousta ja sitä, että mitä sen jälkeen sitten poliittisesti seurasi. Ja tässä vaiheessa hän myös jo alkoi käydä keskusteluja Leninin kanssa ja kävi myös aika pitkälti ilmeiseksi, että Rosa Luxemburgin tulkinta tai se, että miten hän näki marxilaisuuden ja mitä asioita hän siinä painotti, erosi jossain määrin Leninin näkemyksistä, mutta siihen palaan sitten tuossa hetken päästä uudelleen. Mutta sitten vielä tämä, niinku, että mitä siellä Puolassa toimiessaan Luxemburg harrasti ja mistä hän siis niinku, käytännössä sitten joutui vaikeaksi, niin oli se, että hän oli tosiaan perustamassa tällaista työläisen asia nimistä lehteä, joka oli siis puolalaisen sosialistipuolueen vastustamiseksi, koska tämä sosialistipuolue oli hyvin nationalistinen. Ja jo siinä vaiheessa Luxemburg omasi sellaisen käsityksen, että nationalismi oli turmiollista ja väärä suunta, ja häntä itse asiassa ärsytti nimenomaan tämä asia sitten myöhemminkin. Esimerkiksi ensimmäisen maailmansodan aikana hän kritisoi voimakkaasti sitä, että sitten saksalaiset sosiaalidemokraatit, joissa hän myös itsekin vaikutti, niin pitivät hyvinkin tällaisia nationalistisia ajatuksia silloin ensimmäisen maailmansodan aikana oikeina. Rosa Luxemburg ei ikinä jakanut tätä näkemystä, vaan kritisoi sitä, vaikka hän sitten samaan aikaan oli myös sitä mieltä, että totta kai niin kuin kansojen itsemääräämisoikeus oli tärkeää, mutta hän näki sen erilaisessa valossa kuin mitä nämä nationalismia silloin painottaneet sosiaalidemokraatit ajattelivat. Ja erityisesti niin sellainen ajatus, jossa sitten tosiaan Rosa ja Lenin eroavat toisistaan ajattelussa, niin on se, että toi Lenin hän ajatteli, että tärkeää oli ennen kaikkea vallata valtavaltiossa. Leninillä oli tällainen, voisi sanoa, että hyvinkin niin kuin selkeä ja hyvin looginen myös kieltämättä ajatus siitä, että valtiossa pitää ottaa valta, ja sitten sen jälkeen, kun valta on saatu, niin sitä valtaa aletaan käyttää, ja sitten määrätään puolueen toimesta se, että mihin sitä valtaa käytetään, mitä sillä tehdään. Kun sen sijaan sitten taas Rosa Luxemburg omasi tällaisen erilaisen lähestymisen siihen, että miten vallankumousta oikeasti edistettäisiin, ja hänen ajatuksensa oli pikemminkin tällainen ikään kuin emansipaatio, eli siis juurikin se, että työläiset ja työväenluokka tulee tietoiseksi siitä tilanteestaan, itse tekee tätä ajattelutyötä, eikä niinkään seuraa tällaista etujoukkoa. Ja sitten tällainen emansipaatio, kun se toteutuu, niin Rosa Luxemburg näki, että se olisi huomattavasti vahvempi perusta tällaiselle vallankumoukselle kuin tällainen enemmän väkivaltaisesti toteutettu vallankumous. Ja itse asiassahan Rosa Luxemburg kritisoi myös hyvinkin paljon esimerkiksi Neuvostoliittoa ja sitä, mihin suuntaan hän näki sen lähtevän. Juurikin tällä Leninin viitoittamalla tiellä, jossa Lenin oli sitä mieltä, että tämä vallan ottaminen haltuun oli se tapa, jolla tämä tehtiin, ja sitten, että oli myös tarpeellista rajoittaa muiden joukkojen valtaa.
Et eihän Rosa Luxemburgkaan ollut mitenkään tyhmä, eikä sinisilmäinen, hän ei ollut sitä mieltä, että esimerkiksi nämä porvarisluokka ja porvaristo olisi pitänyt antaa vapaasti mellastaa ja agitoida. Hän kyllä niin kuin oli sitä mieltä, että sellaista suoraan haitallista toimintaa voidaan rajoittaa ja muuta, mutta hän kuitenkin näki, että olisi ollut äärimmäisen tärkeää pitää myös poliittinen keskustelu avoimena, sellaisena, joka on moniäänistä, jossa voidaan myös olla montaa mieltä ja ikään kuin sitten taistella näiden erilaisten ideoiden välillä. Ja hän piti hyvin kohtalokkaana sitä Neuvostoliiton valitsemaa linjaa ja siellä kommunistisen puolueen valitsemaa linjaa, jossa sitten lähdettiin vaientamaan hyvin nopeasti sen alkuvaiheen vapaamman kehityksen jälkeen, että minkälaista keskustelua ylipäätään voidaan käydä ja että otettiin ikään kuin ohjausta siinä. Rosa Luxemburg oli sitä mieltä, että tällainen toiminta oli yksiselitteisesti haitallista vallankumouksen kehittymiselle ja Neuvostoliiton kehittymiselle. Ja valitettavasti voidaan sanoa, että Rosa Luxemburg oli tässä hyvinkin oikeassa, että hänhän ei ikinä nähnyt esimerkiksi sitä, että miten sitten Stalin lähti toteuttamaan näitä puhdistuksia tai muita, mutta on ihan selvää, että siinä vaiheessa hän olisi niin kuin vastustanut tällaista toimintaa. Ja sitten pitää muistaa se, että Rosa Luxemburg, vaikka hän sitten tulikin perustaneeksi kaikenlaisia myös kommunistisia järjestöjä, ja esimerkiksi Saksan kommunistisen puolueen perustajan jäseniä oli, niin hän aina piti itteensä ennen kaikkea tällaisena radikaalina sosialistina. Eli hän painotti sitä työväenliikkeen ja työläisten oman osallistumisen merkitystä todella paljon. Siitä voidaan tietenkin sitten olla montaa mieltä, että mikä oli sitten tämä Saksan sosiaalidemokraattisen puolueen valitseman linjan yksekkyys, että sehän sitten nojas niin kuin todella vahvasti juuri siihen ajatukseen, että jos vaan niin kuin saadaan tätä AY-liikettä vahvistettua, niin silloin voidaan saada aina uusia jäseniä mukaan ja sitä kautta vallata lisää tilaa valtiossa. Ja tämähän itse asiassa osoittautui sitten vääräksi arvioksi tai ainakin riittämättömäksi siinä vaiheessa, kun natsit sitten pääsivät valtaan. Eli se ei ollut myöskään niin kuin ihan se tapa edetä, joka sitten ehkä oli paras siinä tilanteessa. Mutta tämä ei nyt toki tarkoita myöskään sitä, että Rosa Luxemburg olisi pitänyt sitten myöskään näiden sosiaalidemokraattien toimimista niin kuin oikeana. Ja senhän todistaa esimerkiksi juuri se, että hän sitten lopulta päätyi perustamaan kommunistisen puolueen, vaikka hän ei välttämättä ihan ollut siinä vaiheessa maailman kommunistiseen liikkeeseen mitenkään tyytyväinen. Hän esimerkiksi vastusti, anteeksi, tuossa oli väärä, hyppäsin väärään kohtaan, siis hänen niin kuin se perimmäinen kritiikki, mitä hän esitti juurikin kommunisteille ja silloin olleelle hetkinen toiselle internationaalille ja sen linjauksille, niin oli se, että hän koki, että siinä oli luettu marksilaisuuden ytimestä ja siksi ytimeksi niin Rosa Luxemburg näki ennen kaikkea sen kriittisen näkemyksen, joka kohdistuu myös omaan toimintaan. Hän ei siis ollut tyytyväinen siitä, että luovuttiin siitä, että jatkuvasti oltaisiin epäilty omiakin toimenpiteitä ja mietitty niiden järkeä ja sitten uudelleen arvioitu jatkuvasti omaa toimintaa. Ja väittäisin, että siinäkin hänellä oli kyllä enemmän kuin vähän
kärryillä oleva näkymys. Eli että olen tästä hyvinkin pitkälti samaa mieltä Rosan kanssa, että tällainen jatkuva kriittinen tarkastelu myös omaan toimintaan on ehdottoman välttämätöntä. No, sitten tullaan jo tähän lähelle Rosa Luxemburgin kuolemaa. Eli että kun hän sitten oli perustanut tämän Saksan kommunistisen puolueen ja osallistunut siinä myös sitä ennen myös perustanut tämmöisen Spartakistiliiton ja muut, niin hän oli joutunut poliittisiin vaikeuksiin myös Saksassa. Ja kesäkuussa 1916 sekä Rosa Luxemburg että Karl Liebknecht molemmat tuomittiin 2 vuoden rangaistuksiin. Ja tämän tuomion aikana Rosa Luxemburg kirjoitti paljonkin erilaisia artikkeleita, semmoisia hyvin poleemisia, joissa sitten hän esimerkiksi teki kriittisiä arvioita Venäjän vallankumouksesta. Ja vaikka niin kuin on sanonut, että hän arvosteli vahvasti bolshevikkejä ja kertoi niitä virheitä, jotka hänen mielestään he oli tekemässä, niin siitä huolimatta hän aina pysyi uskollisena ja kannatti kuitenkin tätä Leninin ja bolshevikkien vallankumousta. Hän näki sen kuitenkin niin kuin välttämättömänä toimenpiteenä. Ja sitten 1918 marraskuussa tapahtui Saksassa vallankumous. Se oli siis sellainen vallankumous, jossa Wilhelm II, silloinen keisari, syöstiin vallasta ja Saksasta syntyi tasavalta. Ja se oli sellaista levottomuuden aikaa vähän samaan tapaan kuin samaan aikaan silloin Suomessakin niin kuin käytiin tällaista uuden tasavallan alkutaipaleen mittelöä, niin vähän samaan tapaan sitten silloin 18 myös Saksassa mietittiin siellä puolueen sisällä, nimenomaan siis kommunistisen puolueen sisällä sitä, että mitä tässä epävarmassa tilanteessa, jossa uusi tasavalta haki suuntaansa, niin tulisi tehdä. Ja Saksassahan oli silloin Euroopan vahvin kommunistinen puolue. Se oli siitä huolimatta, että nämä sosiaalidemokraatit oli vahvoja, niin myös kommunistinen puolue oli onnistunut saamaan itselleen laajan kannatuksen. Ja tämä kommunistien kannatus tuli ehkä enemmän sellaisesta, juurikin voisi sanoa, että niin kuin syrjäytetystä väestöstä, eli ne olivat ennen kaikkea sellaisia ihmisiä, joiden no, nykyään sanottaisiin, että työmarkkina-asema, eli siis niiden asema siellä työmarkkinoilla oli epävakaa, ne eivät voineet olla varmoja siitä, että saavatko töitä, ja ne kuuluivat esimerkiksi erilaisiin vähemmistöihin tai muihin, ja heitä sen takia sorrettiin. Ja sitten tämä kannatus oli niin laajaa, että kommunistit näki, että siinä tilanteessa oli syytä lähteä tavoittelemaan oikeasti vallankumousta, kommunistista vallankumousta Saksassa. Ja tätähän esimerkiksi noi demarit lähtivät myös tukemaan tätä Spartakistikapinaa, joka nimi sille myöhemmin sitten annettiin. Eli siinä kohtaa myös sosiaalidemokraatit näki, että niin kuin tämä kommunistinen puoluekin, niin heidän taisi nyt tässä kohtaa tavoitella vahvempaa asemaa myös tämän kapinan kautta. Ja Rosa Luxemburg oli aktiivinen tässä vallankumouksessa, mutta sitten oli tätä Spartakistikapinaa, joka tapahtui siis tämän marraskuun vallankumouksen jälkeen, niin vastaan. Hän piti sitä uhkarohkeana yrityksenä ja ei ollut sitä mieltä, että sitten tästä noussut kommunistinen puolue, jonka kannatuksesta mä kerroin ja siitä, miten se rakentui, niin
olisi ollut oikea toimi juuri sillä hetkellä. Hänen mielestään se oli ennenaikaista, vaikka sitten Rosa Luxemburg oli luonnostellut sen ohjelman jo joulukuussa 1918. Ja valitettavasti sitten tämä Spartakistikapina epäonnistui, mutta sitten tämä sekä Spartakistikapina että sitten tämän kommunistisen puolueen perustaminen kiinnitti sellaisten joukkojen huomioon, jotka sitten taas ehkä olivat enemmänkin, tai ei mitenkään ehkä, vaan olivat enemmän tällaisen nationalistisen ja porvarillisemman näkökulman kannattajia. Ja sen takia sitten tällaiset Freikorps-joukot, jotka oli muodostettu pitämään silloin vakaana, ja joita valitettavasti itse asiassa johtivat silloin sosiaalidemokraatit, Friedrich Ebert esimerkiksi, joka oli siis puolueen johdossa silloin, niin käskytti näitä joukkoja, niin nämä kävivät sitten hakemassa myös Karl Liebknechtin ja Rosa Luxemburgin 15. tammikuuta, tai itse asiassa anteeksi, nyt on vähän väärä päivämäärä, siis muutama päivä ennen 15. päivä tammikuuta, 15. päivä tammikuuta 1919 sitten Karl Liebknecht ja Rosa Luxemburg lopulta sitten pahoinpitelyn jälkeen teloitettiin. Ja tästä voisi vielä muutaman sanan sanoa ehkä sit siitä, että mikä sitten oli loppujen lopuksi tämä Rosa Luxemburgin tilannearvio, että miten se sitten piti paikkansa Saksan myöhempää kehitystä vasten tarkasteltuna, niin on ihan selvää, että Rosa Luxemburg oli jossain määrin ainakin oikeassa. Mä en ihan tarkkaan ole ehtinyt kaivaa sitä hänen perustelujaan siihen, mutta uskoisin, että hän näki vastaavanlaisen kehityksen mahdollisuuden, mikä sitten toteutui. Eli se, että tämä Spartakistikapina lähdettiin tekemään tämän saksalaisen vallankumouksen jälkeen, niin herätti sellaisen pelon saksalaisessa yhteiskunnassa, joka oli vielä kamppaili niin kuin siitä, että minkälaiseen asentoon ne sitten menivät tämän ensimmäisen maailmansodan ja sen jättämän trauman kanssa, niin tämä kommunistien pelko, joka oli siis sinänsä voi sanoa ihan aiheellista tämän Spartakistikapinan jälkeen, oli yksi sellainen merkittävä tekijä, joka auttoi itse asiassa natseja sitten nousemaan valtaan Saksassa, koska muodostuneen tavallaan kommunistisen vallankumouksen uhkaa vastaan toimiva oikeisto, jossa oli siis esimerkiksi liberaalimpaa oikeistoa, ei pelkästään näitä natseja, joka ajoi oikeistoa turvautumaan vahvemmin nationalismiin. Ja juuri silloin tämä nationalismi, jota Rosa Luxemburg aina piti niin kuin tämmöisenä hyvin vaarallisena ajatuksena ja liikkeenä, vahvistui. Ja se, että tämä saksalainen nationalismi pystyi vahvistumaan, niin helpotti sitten natsien myöhempää valtaan nousua. Vaikka on toki totta, että siinä vaiheessa myös niin kuin kommunistit tekivät paljon toimintaa tätä natsien valtaannousua vastaan ja kävivät ihan siis jopa aseellista taistelua ennen 1933 ja sen jälkeenkin toki vielä niin se ei pystynyt estämään tätä Hitlerin valtaannousua loppujen lopuksi, ja siinä nimenomaan tämä Rosa Luxemburgin nostama nationalismi oli todella merkittävä tekijä. Et se tietenkin on aina sitten sellaista hypoteettista ja jossittelua miettiä, että mitä sitten olisi tapahtunut, jos saksalainen vasemmisto, kommunistit ja sosiaalidemokraatit olisi sitten tässä Spartakistikapinassa toimineet eri tavalla ja rauhallisemmin. Voi olla, että silläkään ei olisi välttämättä saatu
saatu saksalaisten mielialaan muuttumaan sillä tavalla, että esimerkiksi juurikin tämä ensimmäisen maailmansodan ja sen häviämisen aiheuttama trauma olisi sitten jollain tavalla kääntynyt. Sitähän me ei voida mistään tietää. Mutta lopuksi voisin vaan todeta sen, että siis Rosa Luxemburgilla oli hyvä näkemys siitä, mitkä oli tämmöisiä ratkaisevia suuria virheitä, joita sen ajan liikkeessä oli ja sen ajattelussa. Ja mikäli Rosa Luxemburgin ajatuksia olisi päässyt ehkä enemmän myös valtavirtaan, niin sillä olisi ollut suuri merkitys sekä Saksan että Neuvostoliiton kehitykselle myöhemmin historiassa. Kiitos. Kiitos Tiina Sandberg. Siinä kuultiin oikein hyvään pakettiin laitettu Rosa Luxemburgin historiasta ja ajatuksista. Tässä vaiheessa sieltä voi yleisöstä jo alkaa laittamaan käpälää ylös, taikka sitten tuolla chatin puolella laittaa mulle viestin, jos haluaa kommenttipuheenvuoron tai kysymyksiä esittää meidän alustajille. Ja tässä kun odotellaan mahdollisia puheenvuoropyyntöjä, niin mä kerron hiukan, mitä meillä on tällä hetkellä, millä tavalla tiedonantaja juhlii niin sanotusti Rosa Luxemburgin 150-vuotis syntymäpäivää. Ensinnäkin näytän hienon tiedonantajan naistenpäivän numeron kansi. Tämä on uunituore lehti, ilmestyi helmikuun lopulla, mutta kuitenkin sopivassa suhteessa ennen kansainvälistä naistenpäivää. Sieltä löytyy paljon hyviä haastatteluja ja myöskin samaa artikkelia kuin mikä tänään on tuolla tiedonantaja.fi-osoitteessa julkaistu. Meillä on myöskin tiedonantajalla Roosa tukituotteita tullut. Esimerkiksi tällaisia hienoja postikortteja voi ostaa meidän verkkokaupasta. Ja sitten siellä on myöskin Rosa Luxemburg T-paitaa. Liisalla taisi olla T-paita päällä. Sä voit ehkä esitellä sieltä. Just sitä saa punaisena ja mustana ja eri kokoja on tarjolla ja eri mallejakin muutama. Ja tosiaan näiden tuotteiden ostaminen niin myöskin tukee sitten tiedonantajan ilmestymistä. Ei ole tullut nyt yleisöstä puheenvuoropyyntöjä. Tuossa Liisan alustuksen aikana laitoin itselleni tänne niin kuin tämän melko karmasevan luvun lukeman ylös, eli se oli näin, että 25 miljoonaa turvatonta aborttia maailmanlaajuisesti vuodessa, eikö se näin ollut, Liisa? Kyllä, näin edes, joskin lähteessä luki. Varmaan aika lähellä totuutta. Joo, se on aivan järkyttävä määrä. Ja sitten toinen, mikä siinä tuli sun alustuksen aikana mulle mieleen, oli just tämä, että Suomi oli siellä sitten niin kuin kartassa edelleen Euroopan maista sellaisena, missä ei täysin avointa aborttia ole. Se on varmaan semmoinen asia, mikä ei ole kaikille edes ihan tiedossa tässä maassa, että meillä ei niin kuin, että täällä edelleenkin vaaditaan se syy abortin tekemiselle. Mutta nousiko sulla, Liisa, nyt jotain Tiinan alustuksesta ajatuksia? Tuossa mun oli ihan pakko konsultoida kännykkää tässä loppuvaiheessa, kun me aikanaan tarkistin, että milloin on 1970 on Helsingin kaupunginteatterissa ollut esitetty, se oli oikeastaan musiikkinäytelmä Berliinin järjestyksen kourissa, joka kertoi just Berliinistä 1918 ja Rosa Luxemburgista ja Karl Liebknechtistä ja
Ja tästä löytyy, että se on mikä Kultsa, eli onko se kulttuuritalon, siis harrastajateatteri on esittänyt sen 2011 kanssa, ja siinä oli, tuossa niin löytyy, että se oli ihan hyvä kanssa, se on mennyt minulta ihan ohi. Se on oikeastaan ollut silloin, ja siinähän oli tämä, mitä se paljon laulettiin, laulu Spartakuksesta, missä no, kaupungin teatterin näyttelijät, jotka tosiaan sitä teki, niin että herroja on aina ollut, ja niin myös orjia, ja niin edespäin, niin ketkä tunnistaa, niin rupeaa heti korvamatta soimaan. Sitten toinen asia, ihan tämmöinen kuriositeetti. Tuossa oli muutama viikko sitten radiossa, kun näin eläkeläisen on päivisin kotona ja tykkään kuunnella Ylen Ykköstä. Niin siellä oli näitä historian merkkinaisia. Siinä oli ohjelma myöskin Rosa Luxemburgista. Ja se oli näin joskus ennen puolta päivää. Ja siinä oli tämmöinen tieto, just kerrottiin näitä elämänkertatietoja. Rosahan oli paljon vankilassa, yhteensä minun muista kuinka vuotta koko elämästä ja kerkesi istua vankilassa. Hän oli erinomainen lintujen äänien matkija. Ja se oli, ja sitten niin kun siellä vankilassakin, kun on, ei sen paljon ole tekemistä, hän niin kun oli sieltä jostain ikkunarakoisesta, sitten hänellä oli lintuystäviä, jotka hän oppi niin kun, niitä niin kun tuli tuttuja, hän aina jotain leivänmurusia niille säästi ja hyvin niin kun, paljon erilaisia lintuja osasi matkia, oli muutenkin myöskin niin kun luonnon ystävä. Nämä on niin kun tämmöisiä, mitä tuossa nyt tosiaan tuli ihan tämmöisenä lisätä tai tämmöisenä irrallisena yksittäisenä juttuina. Tähän muuta. Puheenjohtaja. Kiitos Liisa. Joo, moro Kaija, ole hyvä. Moi. Voi ihan tässä joitain haja-ajatuksia. Tuli ensinnäkin tuohon Liisan havaintoon, mitä radiosta on tullut, niin televisiossa oli tässä jo paljon aikaa. Olisiko se ollut sen Luxemburgin telotuksen aikoihin, vuosipäivää tai jotain muuta vastaavaa, niin oli kuitenkin television puolella tosi mielestäni ansiokas dokumentti Rosa Luxemburgista, hänen elämästä ja merkityksestä. Se oli ihan, mä muistan, oli tämä nyt sitten yksi niitä dokumentteja, kun tuli myös sitten puolen yön aikaa. Et se on sääli, että semmoiset kiinnostavat jutut, niin ne heitetään sinne puoleen yöhön, mutta se saattaa löytyä areenan puoleltakin. Mutta sitten toinen asia, mitä mä pienen elämäni aikana aina välillä törmännyt miettimään, että miltä tavalla tätä naisen asema yhteiskunnassa ylipäänsä on. Otetaan nyt, vaikkei muuta kuin viimeinen 100 vuotta, niin naisen alistamista edelleen. Niin kuin moninkertaisesti yhteen naiseen voi kohdistua se alistaminen sillä lailla, että suhteessa just tähän esimerkiksi raskauden keskeyttämiseen, että ensin nainen tulee raiskatuksi. Ja sen jälkeen, vaikka olosuhteet olisivat sen kaltaiset, että hän ei pysty sitä lasta synnyttämään tai kasvattamaan, elättämään edes, saatikka kasvattamaan, niin hänellä ei ole oikeutta eikä mahdollisuutta ratkaista sitä asiaa, vaan hänen pitäisi synnyttää se lapsi ja sen seuraukset sitten myöskin kantaa hyvin raskaasti ja moninaisesti. Ja sillä aikana hän, varmaan moni on tuntee tai kuullut nämä äpärät lapset, kun on aikanaan maaseudulle ja kaupungeissa samalla tavalla niin syntyneitä. Ja usein niistä puhutaan niin, että ne on semmoisten, ei pelkästään jotenkin irtolaisnaisten synnyttämiä äpärin lapsi, vaan ne on tahdonvastaisesti, eli raskauksen seurauksena joku nainen on tullut raskaaksi. Mutta siitä on vaan tehty, että joo, no se nyt oli semmoinen, niin se aiheutti itse sen. Eli tässä minusta on niinku, puhumattakaan sit tavallaan kolmella tasolla, niin on jo se, että missä on, käytetään sodan välinenä naisten raiskausta. Niin sehän on yksi tosi hirveä kammottaa, mitä nyt on esimerkiksi just tuolta Lähi-idän taisteluista saatu kuulla ja raportteja, että miten siellä on ISIS ja monet muut kulloinkin vallassa olleet
tämmöiset taisteluryhmät niin rankassa naisia, lapsia, nuoria tyttöjä, ihan nämä Nigerian koulutyttöjen kaappaamiset ja niin poispäin, niin niihin liittyy kaikkea hurjaa. Mutta sitten mulla oli tuohon vielä, siihen oli joku mulla jatkoajatus, mutta nyt se, me jäin noita Nigerian tyttöjä miettimään, mutta tämä ylipäätään, joo, niin. Sitten se, että sit naisesta on kuitenkin tehty tavallaan synnytyskone toisinpäin. Eli otetaan nyt tämä näin, taas sitten natsien tarve jalostaa arjalaista rotua. Niin tarkkaan valittuja naisia vietiin sinne, muista sen paikan nimeen nyt, mutta kuitenkin suureen tämmöiseen kylpylä tai vastaavaan paikkaan, missä nämä naiset 9 kuukautta alikohjat oli saatettu tarkkaan valittujen korkea-arvoisten upseerien 7 niin kuin raskaaksi. Ja sitten näiden lasten luovutus eteenpäin kasvatettavaksi soveliaille perheille oikeanlaisten natsihanteiden mukaan ja niin poispäin. Eli se naisista tehtiin myös pelkkiä synnytyskoneita, mutta sitten tähän voi nyt esittää sit kysymyksen, että mitä mieltä esimerkiksi Liisa olet siitä, kun tänä päivänä esimerkiksi jossain oli, taas oli varmaan joku dokumentti tai muuta, niin kun näin eläkeläisenä joskus näin, niin, niin siitä, että näitä kohdun vuokraamisia ja miten esimerkiksi on Ukrainassa esimerkiksi oli just tämmöinen tilanne, että siellä on niin paljon näitä köyhiä naisia ja nuoria köyhiä naisia, joiden ansiotulot on niin pienet, että ei pysty omi lapsiaan esimerkiksi kasvattamaan, kouluttamaan muuten kunnolla, niin siellä on nyt jo levinnyt tämä kohdunvuokraussysteemi, eli siellä taas nainen, niin kuin, no hänhän hallitsee tavallaan sen oman ruumiinsa käytönsin kohtaan, mutta kuitenkin niin hyvin arveluttavalla tavalla joutuu hankkimaan elantonsa. Hän ei ole siinä varsinaisesti raiskattu, eikä hän ole prostituoitu, vaan hän on ammattilainen toisella tavalla. Että tämä hirveän merkillinen, monisäikeinen rooli naisen asemalla yhteiskunnassa. Tässä vaiheessa ei muuta. Kiitos Kaija Kiisling monitahoisesta kommentista. Tiina oli pyytänyt jo tuossa puheenvuoroa, joten Tiinalle ensin ja Liisa voi sitten vastata. Joo, ensin tuosta Rosasta vielä muutama juttu. Eli se on itse asiassa just tähän, tästä oli kirjoitettukin tästä, että miten Rosa, paitsi että tykkäsi linnuista, niin ylipäätään niin kuin havainnoitsi paljon luontoa ja piti myös kasveista. Että heti niin kuin tunsi tämmöistä suurta hengenheimolaisuutta ornitologiaa harrastaneena ja puutarhurina tähän. Ja jotkut siis näkeekin, että itse asiassa tämä tämmöinen niin kuin ikään kuin orgaanisempi vallankumouksen malli, jos ajatellaan sitten Leninin vallankumousta tällaisena mekaanisena vallankumouksena, vähän niin kuin insinöörimallina, jossa sitten niin kuin tehdään juttu yksi, ja sen jälkeen seuraa sitten vuokaaviossa se seuraava prosessin osa, kaksi ja sitten kolmas, ja sitten saavutetaan vallankumous. Niin Rosan ajattelu oli paljon orgaanisempi, juurikin niin kuin perustu tähän emansipaatioon, niin että se on ehkä osittain myös jotenkin niin kuin tästä luonnontoiminnasta, tai siis siitä, että miten luonnolliset prosessit menee, niin saanut inspiraatiota. Näin saattaa olla. Ja sitten myös semmoinen yksi asia, jossa Rosa Luxemburg oli tosi moderni, tai sanotaanko modernissa asemassa, ja varmasti ymmärtäisi ihan niin kuin tänä päivänä käytävää keskustelua naisten kehoista, niin oli se, että hänhän oli myös niin kuin ulkonäön puolesta, että totta kai siis, että hänestä näki, että hän oli juutalainen, joo, että se oli aika selvä juttu, mutta sen lisäksi sitten hänellä oli muitakin tällaisia ulkonäkörajoitteita, tai varmaan siihen aikaan lähinnä ajateltiin, että ongelmia, eli hänellä oli huomattavan suuri pää, sitten hän oli vain 150 senttiä pitkä, eli hän itse vitsaili itsestään niin kuin välillä kääpiönä,
Ja sitten hänellä oli myös niin kun, tommonen vamma, käsittääkseni niin kun nimenomaan vamma eikä epämuodostuma lantiossa, mikä sitten esimerkiksi niin kun kävely- ja seisoma-asennossa näkyy ja vaikutti liikkumiseen ja näin. Mutta hän siis niin kun koki varmasti näiden taholta, tai itse asiassa kokikin, ei se ole mikään varmasti, vaan se on selvä juttu, että ne, jotka sitten vastustivat Rosa Luxemburgia, niin usein lähtivät puuttumaan henkilöön nimenomaan tämän ulkonäön kautta. Mutta Rosa käänsi sen huumoriksi, yleensä pystyi vitsailemaan, siitä oli sen verran vahva itsetunto, ja tämä ulkoiset niin kuin rajoitteethan ei mitenkään niin kuin hänen sanotaan nyt parisuhdemarkkinamenestystään esimerkiksi rajoittaneet, vaan Rosa Luxemburg tapaili niin kuin aktiivisesti koko ajan tämmöisiä merkittäviä ajattelijoita ja muita, ja tyypillistä oli vielä sekin, että Rosan partnerit oli niin kuin reilusti häntä nuorempia kautta linjan. Hänellä oli hyvä menestys. Ja lisäksi hän sitten ehkä kompensoi tätä omaa lyhyttään sillä, että hän mitä ilmeisemmin viehättyi erityisen pitkistä miehistä. Eli hän oli lyhyt, mutta mies sai olla hyvinkin pitkä. Ja hän olisi siis tosiaankin niin kuin varmasti ymmärtänyt sitä kamppailua, jota tämän päivän naiset käysit siitä, että niin kuin kaikenlaiset naiset saa rauhassa olla omassa kropassaan ilman, että siihen puututaan tai että sitä käytetään heitä vastaan. Ja sitten tuohon kohdunvuokraukseen mä haluan sanoa, vaikka se osoitettiinkin Liisalle tämä kysymys, niin sen verran, että se on totta, että Ukrainasta on tullut tämmöinen kohdunvuokrauksen suurvalta, samoin esimerkiksi Intiassa on paljon kohdunvuokraustoimintaa. Ja siinähän on tavallaan kaksi puolta. Eli että se on totta, että se nainen, joka sitten kantaa tämän sikiön, niin on usein niin kuin jopa suoraan riistetty, tai silloinkin, että vaikka olisi tämmöinen ikään kuin asiallinen prosessi, jossa sitten tarkistellaan sitä, että hän ei esimerkiksi ole ollut niin kuin tiettyyn aikaan aikaisemmin raskaana tai että hänellä ei ole terveyshaittoja ja muita ja pidetään huolta tämän raskauden aikana ja näin, niin on myös paljon sellaisia tätä toimintaa harjoittavia, jotka sitten ei näistä niinkään välitä, vaan näkee juurikin tämän kohdun vuokrauksen ennen kaikkea bisneksenä. Ja siihen liittyy paljon epäkohtia. Mutta sitten on tietenkin myös se, että toisaalta olen itse sitä mieltä, että kohdunvuokrauksen ei pitäisi olla kokonaan laitonta. En lähtisi itse kieltämään kokonaan kohdunvuokrausta, koska se on sitten taas niin kun, joissain tilanteissa ihan oikeasti ainoa tapa saada oma biologinen lapsi, mikä on ihan oikeasti monille ihmisille tärkeää, ja siis nimenomaan tässä tapauksessa puhutaan naisista, koska naisellahan se kohtu on. Eli näen myös, että kohdun vuokraus pystyä sallimaan jossain määrin. Esimerkiksi Suomessahan tällä hetkellä ei ole mahdollista tehdä kohdun vuokraussopimusta, ja näkisin, että olisi kohtuullista, että sellainen jollain tietyillä ehdoilla voidaan tehdä, mutta niin kun siinä pitää ehdottomasti pystyä eliminoimaan se mahdollisuus, että sitä harrastetaan ikään kuin liiketoimintana, jota nyt tällä hetkellä näissä mainituissa esimerkiksi Ukrainassa ja Intiassa tapahtuu säännönmukaisesti. Et nimenomaan se, että siitä on tehty liiketoimintaa, on ongelmallista, ei se, että se joissain tilanteissa olisi mahdollista. Kiitos. Kiitos Tiina, ja ennen kuin mennään taas yleisöpuheenvuoroihin, niin Liisa voi myöskin vastata. Joo, kiitos Kaija. Ensin tästä raskauksesta on todella, varmaan ikään aika kun sotia on käyty, niin on ollut myöskin yksi ase ja esimerkiksi Kongossa se on hyvin yleistä tällä hetkellä. Siellähän on kaikki näitä värimetalleja ja mineraaleja, mitkä on nyt kovassa kysynnässä. Sitten siellä on maa, jossa on heikko hallinto ja korruptio, ja niinpä näiden mineraali- ja kaivannaisten varoista, niin sitten erilaiset rikollisryhmät, joita kai joskus kapinallisiksi kutsutaan,
taistelee ja käy siellä hyvin julmaa taistelu niistä ja on kaikin puolin tämmöisiä. Ja siellähän on niin kuin, ja sitten on ja naisia, kaikenikäisiä naisia, nuoria tyttöjä raiskaa järjestelmällisesti. Tässä vuonna 2018 sain Nobelin rauhanpalkinnon, se oli jaettu. Ja, kongolainen gynekologi, joka on perustanut klinikan näille raiskatuille naisille, niin hän on ollut hirveän tämmöisiä raakoja ne raiskauksia ja myöskin niin kuin naisen sukuelimiä kaikenlaisilla lasinsiruilla ja aseilla ja sumulla muilla on rikotaan niin, että on tullut hyvin vakavia vammoja esimerkiksi tämmöisiä niin kuin suoliston ja kohdun tai emettimen välisiä tämmöisiä niin kuin takistella tai virtsalla, kun on hyvin vaikeasti korjattavia tai ja se niin kuin oli näissä, mitä me mainitsin tämän gynekologiyhdistyksen Global Health näissä artikkeleissa, niin tämän, sen nimikin on mun jossakin, hän sai nuorin hänen tapaama raiskattu on ollut 6 kuukauden ikäinen tyttövauva, vanhin 80-vuotias. Ja sanotaan, niin kuin, että keskimäärin vähintäänkin niin semmoinen 30 miestä sitten se niin kuin raiskaa tämän naisen ja niin kuin jäljet on aika hirvittäviä ja sitten siellä voi saada tukea tosiaan niin kuin pitkänkin aikaa raiskauksen jälkeen psyykkistä tukea ja sitten näitä, hän on opettellut, hän oli niin kuin tehnyt julkaisun siitä, että kuinka hän niin kuin kansainvälisen lääketieteellisen ihan julkaisun, kuinka hän on 5-vuotiaiden tyttöjen näitä korjausleikkauksia tehnyt ja tämmöisen sarjan. Siis se on jotain aivan niin kuin tolkuttoman kuulosta. Silloinhan sen toisen puolen sit Nobelin palkinnosta sai tämmöinen, ISIS otti, se oli tämä kurdi, tämmöinen uskonnollinen vähemmistö jesidit, sieltä ihan murhattiin paljon väkeä, naiset otettiin seksiorjiksi ja koki samaa kohtaloa ja siinä oli tämä toinen, joka oli saanut sen, sai sen palkinnon, niin hänet oli moneen kertaan myyty eri miehille ja sitten niin kun siinä sanottiin, että miten hän pääsi pakenemaan, se oli fyysisesti niin huonossa kunnossa, että oli ajateltu, että hän kuolee ja hän oli jossakin siellä, oli jätetty jonnekin taloon, ei ollut laitettu ovea lukkoon. Ja hän pääsi sieltä jotenkin pakenemaan ja sitten jollakin keinoin sitten turvaan ja lopulta sai puolikkaan Nobelin rauhanpalkinnon. Ja haluaa tehdä töitä näiden joukkoraiskattujen esilinaisten hyväksi. Ja kohdevuokrauksesta. Se oli tosiaan aika kylmäävä dokumentti. Se, että siinähän oli monenlaisia sille, että niin kuin, siis kun rahalla saa. Ja tämmöinen, että kun tämmöistä vähän niin kuin kysymys ja tarinallakin. Tämä lääketiedehän on kehittynyt kovaa vauhtia tässä niin kuin muutaman 10 vuoden aikana. Et Suomessahan on tiukka lainsäädäntö ja Suomessa ei niin kuin korruptiollakaan saa ostamalla ei niin kuin oikeastaan saa mitään tämmöistä. Ei ole tarvittakaan tietysti, koska sehän on alkanut sanotaan niin kuin ensinnäkin näiden sukusolujen luovuttamisesta. Ensin siittiösolujen luovuttamisesta, sitten on opittu ottamaan myöskin niin kuin munasolujen luovuttajia munasoluja täyteen ja sitten niin kuin, että niitä voidaan joko siis lapsettoman pariskunnan miehen siittiösolulla hedelmöittää ja sitten joko sille, jos naiset puuttuu munasolut, niin sinne naisen kohtuun tai sitten jos on naiset puuttuu syystä tai toisesta kohtuun, mutta pystyy tuottamaan omia munasoluja, niin sitten tosiaan niin kuin naisen munasolu ja aviomiehen siittiösolulla hedelmöitetään ja laitetaan sitten. Näitä on ollut muutamia tapauksia. Esimerkiksi niin kuin ystävä tai minusta joku juttu oli sisar vaimon tämän
lapsettoman naisen sisar antoi niin kuin lainaksi kohtunsa ilman rahaa. Suomessa näitä tehdään kaikki korvaukset, ainoastaan niin kuin kulut. Kulukorvaukset saadaan, matkakulut ynnä muut, mitä on, tarvitaan siihen. Ja se on, mutta tällä hetkellä se kondun lainaaminenkin on kielletty. Ja tuota, mun käsittääkseni, en kerran niin taas konsultoida kännykästä äkkiä, että milloin, miten se oli, mutta jonkun aikaa se on ollut. Mutta että se on siis maailmallahan kaikki on bisnestä. Sitten vielä mitä tulee, jos mitään maininnut siinä niin kuin tähän, että mikä on naisen asema. Että naisen tehtävä on synnyttää ja synnyttää nimenomaan poikia. Intiassa käytetään siis ihan ultraäänitutkimuksen, jonka varhaisessa vaiheessa pystyy kohtuullisen luotettavasti toteamaan sikiön sukupuolen. Tyttösikiötä abortoidaan, samaten Kiinassa on tehty varsinkin, kun oli yhden lapsen politiikkaa, mikä on Kiinassa johtanut semmoisen, että siellä on niin aika reilu ylijäämä näämeikäisiä miehiä, ja, joka on johtanut sitten siinä, että siinä on näitä köyhempiä naapurimaita, mistä sitten Vietnamista, Laosista käydään valikoimassa sitten ja ostamassa puolisoita. Eikä siinä tule, sanotaan nyt, tarpeesta saada poikalapsi, jolle kuninkaallisetkaan maailmassa välttynyt tuota, niin siinä on naisen arvo mitattu sillä myöskin nyt tuota, ja kaiken näköisiä näitä tarinoita on, mutta jos tulee lisää kysymyksiä, niin yritän vastata. Joo, Liisa, sulle tuli heti täältä nopea kysymys noista raiskauksista, mistä puhuit, niin missä maassa raiskaukset tapahtui? Se oli Kongossa. Tämä oli nyt, ei ollut, tässä jutussa ei. Jos siellä voi kaivaa näistä nyt tarkemmin, että nobelisti nimenkin. Se Kongo, joka on, en ikinä muista niiden nimiä siellä keskisemmässä Afrikassa, missä näitä mineraaleja on ja missä lapsityövoimilla siellä niitä kaivetaan ja kaikkea epäeettistä toimintaa. Eli. Mutta kyllä se on ihan siis joka paikassa, missä soditaan. Joo, Kongo oli siis maa. Nyt luen täältä Tiinalle tulleen kommentin chatista. Ja sen jälkeen otetaan vielä lisää yleisöpuheenvuoroja, mutta Tiinalle on tullut semmoinen kuin kommenttina Tiinan alustukseen, että Neuvostoliitto perustettiin Roosan kuoleman jälkeen ja kiinnostaisi, että mitä se kritiikki oli sisällöltään. Sitten Mervi, sulla oli käsi ylhäällä äsken. Otatko puheenvuoron, vaikka käsi menikin jo alas? Voinhan mä toki kysyäkin. Lähinnä jäin miettimään semmoista, että on käsitelty aika raskaita aiheita. Ja yleensäkin mulla on semmoinen käsitys, että historian saatossa ne naiset, jotka on alkanut vaatia omia oikeuksiaan, on yleensä yhteiskunnassa käsitetty tai koettu häiriköiksi. Ne ei ole juurikaan saanut tukea yhteiskunnallisesti. Onko tämä mun näkemykseni teidän mielestä oikea vai väärä? No niin, siinähän oli laajahko kysymys. Haluaisiko Tiina aloittaa nyt? Joo, mä voisin ensin vastata siihen. Mähän kyllä tuossa kerroin jo sitä, että minkälaisia asioita Rosa Luxemburg Neuvostoliiton kehityksessä kritisoi, ja siis se on totta, että Neuvostoliitto virallisesti vasta sitten perustettiin Rosan kuoleman jälkeen, mutta sehän ei tarkoita sitä, etteikö Rosa olisi niin kuin pystynyt seuraamaan bolsevikkien sitä, että mitä he olivat tekemässä, ja sitten myös niin kuin tutustumasta, että hän pystyi tutustumaan siihen Leninin ajatteluun ja siihen, että miten Lenin ajatteli sitten edetä tämän Neuvostoliiton kanssa.
Ja tosiaan niin kuin se Roosan kritiikki kohdistui siis toiseen internationaaliin myös, jossa sit venäläiset olivat tietenkin vahvasti niin kuin edustettuina ja veivät sitä suuntaa. Ja hän siis niin kuin todellakin kritisoi siis sitä itsereflektion puutetta. Hänestä olisi pitänyt, niin kuin, että kommunistit olivat tavallaan niin kuin liikaa luottivat siihen mekaaniseen käsitykseen vallankumouksesta, että mitä Lenin ajoi, että otetaan se valta valtiossa, ja sitten kun meillä on valta ja me ollaan, vähän niin kuin tänä päivänä voidaan sanoa, että politiikassa arvostellaan sitä, että kun joku sanoo, että no ei se haittaa, jos tämä ei ole kauhean demokraattinen juttu, kunhan me ollaan vallassa, koska me ollaan hyviksiä. Niin vähän samalla tavalla bolshevikit ajatteli siellä Venäjällä, että kunhan me ollaan vallassa, niin meillä on oikea näkemys siitä, mitä pitää tehdä, ja koska meillä on oikea näkemys, me pystytään toteuttamaan oikeanlainen vallankumous ja perustamaan oikeanlainen valtio. Ja Rosa Luxemburg olisi halunnut siihen enemmän sellaista kritiikkiä, jossa sitten oltaisi kyseenalaistettu myös sitä omaa toimintaa, ja kuunneltu myös niin kuin sitä ulkopuolelta tulevaa kritiikkiä herkällä korvalla. Ei siis sillä tavalla, että sitä olisi välttämättä tarvinnut kaikkea toteuttaa, mitä sieltä tulee, mutta aina miettiä, että miksi ja millä perusteella tätä kritiikkiä esitetään, ja olisiko siinä jotain sellaista, josta pitäisi sitten ottaa mallia. Että hän tosiaan halusi pitää tällaista avointa keskustelua yllä, ja piti sitä niin kuin elinehtoa, itse asiassa mille tahansa vallankumoukselle juurikin sitä, että se pysyy orgaanisena, muuttuvana, elävänä, eikä muutu tällaiseksi byrokraattiseksi ja institutionaaliseksi, niin kuin sitten Neuvostoliitossa valitettavasti hyvin pitkälti myös kävi. Et sieltähän sitten nämä alkuvaiheiden hyvinkin räväkät suunnat sitten hioituivat pois ja valittiin semmoinen tietty konsensus, josta kiinni. Että näitä asioita Rosa Luxemburg esimerkiksi kritisoi, ja sitten ylipäätään juurikin sitä niin kuin ajatusta siitä, että etujoukko voisi tavallaan tietää sen, että mitä pitää tehdä. Hänestä tämä etujoukkoajattelu ja tällainen kaaderiajattelu oli väärin just sen takia, että se vei siitä sit sellaisen niin kuin laajemman massapohjan, jota kautta sit olisi voinut nousta enemmän ja erilaisia kriittisiä ajatusmalleja ja muita. Hän olisi halunnut pitää sen avoimena. Tämä nyt ehkä lyhyesti näitä Rosan kritiikkejä. Niin, ja sitten tämä, että vielä näistä hankalista naisista, niin kyllä. Se on totta, että kaikki sellaiset naiset, jotka on olleet eri mieltä valtaa pitävien kanssa, on leimattu hankaliksi naisiksi. Rosa Luxemburg oli erittäin hankala nainen. Hänen kanssaan väitetysti ei tullut toimeen. Tosin sitten on myös niin kuin sivallettu takaisin, että ne tyypit, jotka eivät päässeet nousemaan älyllisessä keskustelussa hänen tasolleen, niin pitivät häntä hankalana. Mutta ne, jotka sitten pääsivät tarpeeksi korkealle tasolle ajattelussa ja muuta, niin eivät sitten enää pitäneet. Et se olikin itse asiassa kritisoijissa mahdollisesti vika, jotka pitivät häntä hankalana. Kiitos Tiina. Mitäs Liisa sanoo hankaliin naisiin? No joo, silloin kun ei muuta argumenttia enää keksitä, että niin kuin asia-argumentteja. Niin sit vedotaan siihen, että se on niinku, nainen, ties mikä, ja hankala nainen ja vanha piika ja en nyt sano lumia sanoa, mutta mitä niinku voi kuulla kyllä, ja kaikki tavalla niinku leimataan, että puututaan siihen, että hän on nainen ja minkälainen nainen hän on, ja ei ole niinku hyvä kunnollinen, oikeanlainen nainen, aina jotakin vikaa löytyy, ja se, kun ne asia-argumentit loppuu. Ja tämmöistä, niin kuin sanotaan, että nythän on aika paljon nostettu esimerkiksi 1800-luvun naispoliisia, jotka on säveltänyt, jotka on ollut pimennossa, sekä suomalaisia että näin. Ja ne on vain niin kuin yrittänyt tehdä sitä, mitä ne
osaa hyvin ja missä on ollut monta kertaa parempi kuin kuuluiset miehet. Niin esimerkiksi oli, ja ne ihan vain sen takia, niin kun, että se ei ole ollut naisille sopivaa, että nainen säveltää tai esiintyy julkisessa konsertissa. Clara Schumann lopulta sai tunnustetun aseman aikaisemmin merkittävimpänä konserttipianisteina ja myöskin säveltäjänä. Mendelssohnin sisar Fanny Mendelssohn oli vähintään yhtä lahjakas säveltäjä kuin veljensä, mutta ei hänen annettu. Se on niin täysin epäsopivaa. Vastikään oli Helsingin kaupungin orkesterin konsertti, missä oli 1918 Siri Branderin sävellys. Esitettiin sen, kuka muistaa kuullessa semmoista säveltäjää suomalaista. Ei kukaan. Mutta että kaikki, jotka niin vaan yrittää sitä paikkaansa ottaa vastoin niin kuin sen hetkisen yhteiskunnan niin kuin näitä kuvioita, mutta riittää sekin, että on mies ja puolustaa naisia. Kun puhun tuosta, että Intiassa nämä mitkä nyt paljonkin on näitä uutisoituneita joukkoraiskauksia, niin tämmöinen intialainen miespuolinen lastenlääkäri Sunil Mehra, joka on perustanut myöskin tämmöisen Health Institute for Mother and Child, äidin ja lasten terveysinstituutin, on myöskin Suomessa käynyt puhumassa näistä nimenomaan näistä raiskauksista ja kaikista näistä asioista gynekologiyhdistyksen vieraana, jonka jälkeen Intian suurlähetystö oli lähestynyt Suomen ulkoministeriötä ja kysynyt, että oletteko te tietoisia, että tämmöinen hyvin epäilyttävä henkilö on käynyt Suomessa ja tämä tapahtui vuonna 2018. Näin, naisten pitäisi vaan pysyä lestissään. Nyt tässä kohtaa, että Nunohan vinkkaa semmoista, että kun tuossa radioa aina kuuntelen, niin maanantaisin Ylen ykkösellä kello 20 on tuonut Keinuva Talo-niminen maailmanmusiikkiohjelma, niin siinä ensi maanantaina tulee rohkeiden naisten musiikkia, jotka usein on kielosta huolimatta tehnyt musiikkia esiintynyt. Oletettavasti hyvin poliittista musiikkia, että kannattaa olla kuulolla myöskin. Ei muuta. Kiitos. Mä oon itse kanssa sitä mieltä, että voisi olla muutama hankala nainen enemmänkin tässä yhteiskunnassa ja olla vaikka sillä tavalla hankala, että pistäisi naisten lakon päälle. Ja mä väitän, että kun naisilta hanskat tippuu kesken työpäivän, niin siinä alkaa porvarilla hikivirtaan ottalla. Tiina, ole hyvä. Joo, itse asiassa tähän just hyvä jatkaa siis nimenomaan näistä vielä, että mitä niin kuin Roosan ajattelussa oli tavallaan sellaista, mitä sitten ei välttämättä esimerkiksi Leenin huomioinut. Liittyy juuri tähän, eli Roosahan siis oli kiinnostunut ja käsitteli paljon myös sitä kaikkea palkatonta työtä, jota kapitalismin uusintaminen vaatii, jota Marx ei niin laajasti itse asiassa silloin aluksi käsitellytkään, niin Roosa painotti tätä ja kiinnostui sen roolista ja välttämättömyydestä kapitalismille. Ja on ihan selvää, että toi hänen ajatuksensa tai muut, tai siis niin, nimenomaan hänen ajatuksensa tästä ilmaistyöstä ja sen välttämättömyydestä vaikutti Leninin ajatteluun ja siihen, miten hän sitten tätä aihetta myöhemmin lähestyi. Mutta Lenin oli sen verran hankala mies, että hän ei itse asiassa ikinä tunnustanut, että hän olisi Roosalta mitään oppinut, vaan hän loppuun asti oli sitä mieltä aina, että Roosa oli väärässä ja ei halunnut antaa hänelle teoreettisia pisteitä, mutta toki niin kuin siinä vaiheessa sitten, kun Roosa Luxemburg traagisesti kuoli, niin siinä vaiheessa sitten Leninkin myönsi hänen arvonsa ja merkityksensä kansainväliselle liikkeelle, mutta hänessä ei ollut miestä myöntämään sitä, että olisi sitten Roosalta ottanut ajatuksia tästä ilmaistyöstä ja sen merkityksestä ja välttämättömyydestä kapitalismille. Kiitos. Täällä tuli Liisalle
tarkentava kysymys chatissa, että mikä päivä se kuunnelma tuli? Jos ei ole kuunnelma, vaan musiikkiohjelma. Se on nyt maanantaina naisten päivänä 8.3. kello 20. Mutta näistä hankalista naisista voisin sanoa just tuohon, mitä sanot, että jos naiset tiputtaa hanskat. Näinhän kävi. Olisikohan se ollut 1970 tai 71, jos minä jonnekin Facebook-päivityksikin olet laittanut esimerkkinä. Karhulan Astrumin tehtäillä Valimolla, jos on metallisista tämmöinen siellä. Sehän oli siivoja, että ei ollut silloin ulkostettu, vaan olivat myöskin palkkalistoilla, mutta eivät tykänneet siitä, kun eivät saaneet ihan mielestään tarpeeksi palkkaa ja menivät lakkoon. Eikä kulunut viikkoakaan, kun terveystarkastajat kävi katsomassa näitä sosiaalitiloja ja sun muuta, jotka oli ollut siivoamatta, ja totesivat ne sopimattomiksi ja sulkivat tehtaan. Ja kyllä se vähän vauhditti sitten näitä neuvotteluja. Ne niin kuin sai ison merkittävän tehtaan seis, ja tästä myöhemmin Arja Sajomaa teki näytelmän ylioppilasta teatteri joskus 70-luvun alkupuolella kanssa. Ne oli vielä silloin kouluikäinen tai lukiolainen, ne oli jotenkin tehnyt vaikutuksen. Ei muuta. Kiitos. Ja vielä kysyttiin, että naistenpäivänä tuleeko tämä siis Yle Ykköseltä? Siis radio Yle Ykkönen, joo. Radio Yle Ykkönen. Joo. Joo, nyt on vartti aikaa, eli tässä on sen verran tullut nyt tuolla chatissa yleisökysymyksiä ja sitten vielä... No ei näköjään olekaan kättä pystyssä, mutta käydään vielä nämä nyt tulleet chattikysymykset ja sitten on vielä loppusanat kummallekin alustajalle. Eli täällä tulikin hyvä tämmöinen kansainväliseen liikehdintään liittyen. Ensinnäkin kommenttina, naisten lakko on nähty viime aikoina Puolassa. Striked Kobiet, anteeksi jos lausuin väärin, mutta Kobiet taistelee edelleen naisten oikeuksien puolesta Puolan konservatiiveja vastaan. Protesteilla on myös ennennäkemätön tuki, yli 70% kansasta tukee mielenosoittajia. Ja samalta henkilöltä naisten lakkoon liittyen kysyisin, että onko teillä yhteyksiä Kobiet-järjestöön ja mitä Suomessa kannattaisi tehdä Puolan naisten tukemiseksi? Kumpi alustajista ensimmäisenä ehtisi kommentoida? Niin, saanko mä kommentoida? Joo, ole hyvä Tiina. Joo, eli ei valitettavasti meillä, siis jos puhutaan SKP:stä, niin meillä ei suoraan ole yhteyttä tuonne Puolaan kauhean vahvasti. Toki niin kuin esimerkiksi puolalaiset kommunistit ja muut on tiedossa ja näin. Mutta esimerkiksi itse olen järjestämässä tuon Euroopan vasemmiston antifasistisen työryhmän toimintaa. Ja siellä on tulossa sellainen keskustelu nyt maaliskuussa, en muista päivää, mutta voin tuossa kohta katsoa ja kaivaa sen esiin. Löytyy kyllä kalenterista, johon sitten kerättiin tätä keskustelua, että mitkä aiheet ja minkälaisia järjestöjä ja muita otetaan mukaan siihen. Ja siinä sitten pääsin pitämään puheen ja ehdotin ja sain läpi sen, että siihen otetaan nimenomaan Puolasta aborttitaisteluun osallistuvia ja siinä aktiivisia henkilöitä mukaan keskustelemaan. Ja tuossa näkyykin, niin kuvassa näkyy Euroopan vasemmiston linja, eli että me ollaan tosiaankin Euroopan vasemmistossa ylipäänsä muissakin kuin tässä antifasistisessa ryhmässä, esimerkiksi LFM, joka on siis naistoimintaryhmä siellä, niin on nostanut esiin juurikin tämän Puolan tilanteen ja ollaan oltu siinä mukana ja vaaditaan Puolassa muutoksia
Tämähän on siis todella, todella törkeä suunta, jossa siis puolalaiset oikeistokonservatiivit, joilla on läheinen yhteys katoliseen kirkkoon, niin haluaisivat vetää sellaista suuntaa. Ja sehän on siis todellakin niin kuin vakava askel taaksepäin naisten oikeuksille. Ihan siis niin kuin koko Euroopassa, ei pelkästään Puolassa. Se kohdistuu kaikkiin eurooppalaisiin naisiin, vaikka se tapahtuukin Puolassa, ja sen takia meidän täytyy olla solidaarisia. Joo, kiitos Tiina. Onko Liisalla tähän kommenttia? Tämä on tosiaan, minkä kuvan laitoin, niin on nyt uusin tämän vuoden Euroopan vasemmiston naisten päivän kampanja ja liittyy vahvasti Puolan tilanteeseen. Mutta Liisa, ole hyvä. Joo, ei ole tänne suori yhteyksiä tänne Puolaan, että vaan sitten tämän Euroopan vasemmiston kautta, ja me olen sitten taas siellä eri työryhmissä mukana. Mutta kyllä meidän kannattaa todella ehkä tukea Puolan naisia ja ilmaista heille solidaarisuutta ja tsemppiä ja kannustusta. Kiitos. Aletaan siirtymään nopeisiin loppupuheenvuoroihin, ja laitoin tuonne chattiin vielä kaikille äsken mulle laitetun linkin, eli Luxemburg-jakso Yle Radion naisajattelijoita käsittelevästä sarjasta, niin siellä on Areenaan suora linkki, jos haluatte laittaa muistiin tai vaikka kuunnella tänään vielä illemmalla se. Joo, nyt parin minuutin loppupuheenvuorot kummallekin alustajalle, Tiinalle ja Liisalle, ja voitte kertoo oikeastaan ihan mitä tahdotte. En kysymyksillä enää johdattele mihinkään muuhun kuin ehkä, että no niin, johdattelenpa kuitenkin. Eli semmoisia päällimmäisiä ajatuksia parilla muutamalla lauseella näin Roosa Luxemburgin 150-vuotispäivänä, ja Liisa saa aloittaa. Joo, Tiinalle siitä kiitos. Kyllä näitä vanhoja viisaita kannattaa lukea ja opiskella, ja sieltä löytyy tosiaan yllättävästi niitä yhtymäkohtia. Ja itsekin kaivoin kirjan nimeltä, kuka oli Roosa Luxemburg, tuohon jo joku aika sitten esille ja odottelee. Sitten tämä tosiaan, että se on joutisinkin verran harha, että Suomessa, no mehän tiedetäänkin se, että naisen asema, kun me täytyy Suomessakin naisen aseman eteen tehdä töitä, ihan vaikka nyt tämä naisten palkkauksen, että se täytyy, että minkä takia sairaanhoitaja, vaikka ylemmän ammattikorkeakoulututkinnon suorittanut sairaanhoitaja saa tonnin vähemmän palkkaa kuin samantasoisen ylemmän ammattikorkeakoulututkinnon suorittanut insinööri. Tai millä tahansa niin kuin tasolla näitä kaikkeita, niin kuin tämmöinen työn vaativuuden arviointi pitää olla se, että minkä takia arvioidaan, että sairaanhoitajan työ on vähemmän vaativaa. Kyllä niin kuin nyt taas kiitoksia on syytä, on tullut rutkasti, mutta ei näy missään muualla kuin se, että kukka puskee ehkä joku täytekakku työyhteisö ja työnantaja tuo, mutta se on siinä. Puhumattakaan sitten naisten asemassa maailmassa, että kyllä niin kuin naisten keskenään solidaarisuutta tarvitaan. Niin se, että kun parannetaan tyttöjen asemaa, niin se parantaa koko yhteisön asemaa. Tulevaisuudessa yhteisön, siitähän on riittävästi hyvin paljon näyttöä. Tytöt saa koulutusta, naiset saa niin kuin esimerkiksi näitä pienlainoja, joilla voivat pientä yritystä perustaa ja parantaa perheensä toimeentuloa, joka edesauttaa siinä, että tytöt pääsee kouluun,
sen sijaan, että ne joutuu pikkusisaruksia paimentamaan. Ja et niin kuin, puhumattakaan, no niin sitten, että niin kuin tavoitteena olisi, että kaikille todella olisi maailman ihmisille olisi niin kuin riittävä ravinto, puhdas vesi, koulutus, ei pelkästään niin kuin määrällisesti, vaan myöskin se, että opettajatkin olisi paremmin koulutettu kuin monessa paikassa nykyään, että jos on opettajan huonosti koulutettu, niin lapset voi tästä koulusta oppimatta lukemaan ja kirjoittamaan, se on niin kuin mahdollista. Et siihen tämmöisessä niin kuin Suomessa aikanaan kansakoululaki tuli, niin opettajaseminaareja perustettiin sinne tänne tuonne. Ja hyvää jälkeä on tullut. Ja sitten terveydenhoito, tämmöinen perusterveydenhuolto ja seksuaaliterveydenhuolto ja kaikki näiden valistustoiminta ja se, että naiset saa on ilmaiseksi tai hyvin niin halvalla, että heillä on siihen varaa. Ja hyviä luotettavia ehkäisymenetelmiä ja neuvontaa niiden käytössä. Ja että terveydenhoitohenkilökunta on myöskin riittävän hyvin koulutettua. Ja että siinä niin kun sitten ne asenteetkin korjaantuu kouluttamisella, niin sillä saadaan hyvin paljon hyvää aikaiseksi koko maailmalle. Ja joo, ei muuta. Kiitos. Entäs Tiina, mitä päällimmäisenä mielessä? No ehkä tähän loppuun voisi sanoa sen, että mun mielestä Rosa Luxemburg osoittaa omalla panoksellaan kommunistisen liikkeen ja marxilaisen liikkeen ajatteluun niin sen, että miten tärkeää oikeasti on se, että keskusteluun osallistuu todellakin niin kuin moniäänisesti erilaisia ja eri tavoin ajattelevia erilaisista taustoista tulevia ihmisiä. Sillä on oikeasti todella paljon merkitystä, minkälainen ihmisen esimerkiksi kokemusmaailma on, ja on mahdotonta oikeasti niin kuin samaistua toisen ihmisen kokemukseen, koska ei ikinä ole voinut elää hänen nahoissaan eikä voi tietää sitä. Se on suuri ongelma, että myös niin kuin kommunistisen liikkeen ajattelijoista ja kehittäjistä suuri osa on miehiä. Mä itse kritisoisin meidän omaa liikettä siinä, että meillä pitäisi olla huomattavan paljon enemmän myös naisia kehittämässä teoriaa, käymässä teoreettista keskustelua, koska se kokemusmaailma, mikä naisilla on, niin on niin erilainen kuin miehillä. Ja se tuo sellaista ajattelun moninaisuutta, joka kehittäisi meidän liikkeestä vahvempaa. Ja aion itsekin, niin kuin, en ehkä tiedä, olenko teoreettinen suuri ajattelija, pystynkö siihen panokseni tuomaan, mutta haluan olla mukana siis nostamassa ja tuomassa myös niin kuin naisia tähän keskusteluun mukaan. Et kun sitä tilaa vaan annetaan, niin naisista löytyy aivan yhtä teräviä teoreetikkoja kuin miehistäkin. Tähän asti se vaan keskustelu on erilaisista syistä suosinut näitä miespuolisia ajattelijoita. Ja on myös tosiaan siis sitä mieltä, että tämä kriittisyyden ja totuudenmukaisuuden vaatimus, vaikka sitten ehkä niin kuin voi sanoa, että jossain määrin juurikin siellä Saksassa, niin natsit pysti käyttämään hyväkseen sitä, että vasemmistolla oli tässä niin kuin niin vankat perinteet siinä, että käyttäydytään asiallisesti, pysytään järkiargumenteissa ja näin. Siitä huolimatta niin Rosan semmoinen tiukka linja siinä, että tällainen ajattelu ja argumentaatio on arvokasta ja siinä pitää pysyä, niin on myös puolustettavaa ja siinä on niin paljon hyviä puolia meille, että siitä kannattaa pitää kiinni. Ei ole huono juttu, että vasemmistolaiset etsivät argumenteilleen myös järkiperusteet eikä lähde vaan hakemaan siis sellaisia irtopisteitä räväköillä kielikuvilla tai muilla. Ja
sitten tämän nimenomaan palkattoman työn nostaminen esiin yhä uudelleen kysymyksenä on mun mielestä myös ensiarvoisen tärkeää, ja varsinkin kun tämäkin tulee nyt sitten keskustelu naistenpäivänä ulos, niin naistenpäivänä juuri pitäisi puhua siitä palkattomasta työstä ja sen merkityksestä. Enkä mä ole myöskään usko, että palkaton työ ongelmana lakkaisi olemasta siinä hetkessä, kun siirryttäisiin simsalapim sosialismiin tai kommunismiin ja jätettäisiin kapitalismi taakse, vaan se on taistelu, jossa tarvitaan ihmisiä, jotka tuovat sen asian yhä uudelleen esiin ja kertovat näistä epäkohdista ilman sitä, että on olemassa tällaisia pilliviheltäjiä, niin kuin Rosa Luxemburg aikanaan oli. Nämä kysymykset ei etene, eikä niitä saada ratkaistua. Kiitos. Kiitos Tiina ja kiitos kummallekin alustajalle tänään ja teille, jotka olitte kuuntelemassa ja katselemassa ja osallistuitte keskusteluun. Seuraava tiedonantajafestivaalin webinaari on tulossa rasismin vastaisella viikolla. Ja sitä järjestää yhteistyössä tiedonantaja ja SKP-rauharyhmä. Se on tiistaina 23.3. Samalla tavalla iltapäivällä alkaa ja siellä keskustellaan rasismista Suomessa ja tietysti siitä, millä tavalla käytännössä ja keskustelemalla ja näin rasismia voidaan kitkeä pois meidän yhteiskunnasta. Sen lisäksi isompaa kansainvälistä Rosa Luxemburg-seminaaria valmistellaan tällä hetkellä tiedonantaja yhdessä Demokraattisen sivistysliiton kanssa. Ja se tulee toukokuussa, alustavasti on sovittu 22.5. tulkkauksen kanssa ja tosiaan kansainvälisillä vierailla. Nyt aletaan päättelemään tältä päivältä. Tiedonantajafestivaali kiittää ja minä kiitän tiedonantajan puolesta ja tämä keskustelu, niin kuin Tiina tuossa mainitsikin, niin on sitten naisten päivänä maanantaina 8.3. viimeistään katseltavissa tuolta tiedonantajan YouTube-kanavalta, eli sieltä voi katsoa tallenteen ja mielellään myöskin jakaa sitä tovereille ja kavereille netissä. Ja käykää meidän verkkosivuilla ja viettäkää hyvää perjantai-iltaa. Morjes!